Vain 48% mun videoiden katsojista on tilannut mun kanavan. Niin jos sä olet yksi niistä, niin voisitko hei tilaa mun kanavan, kun mulla olisi 4 päivän päästä synttärit ja ei puuttuisi enää montaa tilaa ja sadasta koostaa. Terve, se on Jusu täällä taas. Tänään meillä olisi vuorossa sillä tavalla jännittävää videota, että mä vastaan joka ikiseen kysymykseen, mitä te kysyitte, kunhan se saa tarpeeksi tykkäyksiä. Joten täältä saattaa olla aika pahat setit tulossa, mä en ole vielä kurkannut noita, mutta nopeasti ennen sitä kiitetään näitä superkiitoksia taas. Mä en oikein tiedä, mikä on termoskahvin keitin, jossa meinaat sitä, että se niinku lämmittää ne kahvit, niin ne pitää ne ihan hyvin lämpimänä, mutta noi uudemmat kahvin keittimet, niin ne sammuu automaattisesti, niin kannattaa varoa sitä sitten. Ja tosiaan aromipesä on kai kusetus, on kuullut, että se on kusetus, vitun kusetus, en tiedä. Ei mitään hajua. Kuka on Opper Osku? Ei mitään hajua. Miten voi ottaa 2 tablettia 3 kertaa päivässä? No ei voi, se on mahdotonta, koska sulla on 2 tablettia, niin miten sä otat ne 3 kertaa päivässä? Et ota. Sit sä, jos sä otat sen 2, niin sä otat sitten 3 tablettia 3 kertaa päivässä. Miten toi voi olla, että 2 pitää ottaa? Miten sä voit ottaa sen 3 kertaa? Et sä voi ottaa sitä 3 kertaa päivässä. En tuu pelaan Overwatchia, se on ihan pilalla nykyään. Et mä pelasin sitä aika paljon silloin ennen sitä Overwatch 2, mut nyt ihan oikeesti äijät, mä ostin sen pelin betassa, ja mä en saa enää niitä champeja ilmaiseksi. Mikä juttu? Rakastan sua. Hyvä. Kannattaa rakastaa. Sun pitäis mennä MasterChef Suomeen sun grillaustaitojesi kanssa. Ehdottomasti meitsi ois vittu paras kokki, meitsi vittu servais MasterChefin. Ihan niinku satasella. 5/5 video kiitos vitosesta. Me ostaan itsellesi Esa. Varmasti menen, kiitos tästä. Me töihin! En. En mene, en mene. Me töihin, me töihin. Me töihin! Just sä siellä. No niin, nyt mennään niiden itse kysymysten pariin. Täällä on ihan helvetin komea Olavi, jos te katsotte tätä. Sanotaan täältä suosituin ensin. Näin ees mee tykkäysjärjestyksessä nämä, mutta ihan vitun sama. Nyt kun pääsimme elämään päivän, jossa näimme GTA 6 trailerin, niin mikä mielipide pelistä, vaikka onkin vasta eka lyhyt pätkä kyseessä? No eipä tosta trailerista voi oikein mitään sanoa, että sanotaan sitten, kun meillä on jotain oikeeta gameplaytä. Et se on kuitenkin Rockstarin peli, niin todennäköisesti se on ihan ok. Se on ihan hyvä. Rockstarin pelit on, kyllä te tiedätte millaisia ne on, että ne on vähän semmosia, mut varmaan ihan hyvä silleen niin kuin ylipäätänsä. Mut meitsi PC-gamerina tulee venaan vielä pitkään, katsotaan jos 2030 pääsis sitten pelaamaan GTA 6. Mitä tekisit, jos heräisit aamulla lintuhäkistä ja sun lintus nukkuis sun sängyssä? Noin silleen ihmettelis, että mun linnuthan nukkuu nojatuolilla. Sen takia, että tää nojatuoli on näin vitun syöty, koska mun linnut nukkuu tällä peiton alla. Mun linnun häkki olis varmaan paskana, mä niinku mahdun sinne joo sisällä, mut mun on vaikea kuvitella, että se kestäis mun painoa. Ja sit mä olisin myös hyvin ihmettynyt, että miten helvetissä mä pääsin sinne sisälle purkamatta siis tää. Jos mä oon mennyt sinne silleen, että mä oon purkanut sen, niin miten mä oon saanut sen sisäpuolelta uudestaan kasaan? Et toi ei oo yhden ihmisen homma mennä nukkuun linnunhäkkiin. Mun pitäis mennä sinne itse sisälle ja jonkun pitäis kasaa se ulkopuolelta. Ja sit se pohja todennäköisesti romahtais, kun mä seisoisin siinä. Tai ei ees todennäköisesti ihan 100% varmasti, se ei voi kestää mun painoa. Milloin menet Upin ja Tampereenteron kanssa saunaan? Ihan milloin vaan menisin, mutta valitettavasti kummatkin Upi ja Tampereentero on ilmeisesti lopettanut striimaamisen, niin eipä tuu enää saunakonssia ikinä. Oisko corner, jos vietettäis äijien maailmanloppu? No oliskona? No oliskona? Mietin nyt, kun me oltais täällä näin vaan äijien kanssa puuhaltais, kun eikä ois akkoja missään. Vietettäis vaan äijien iltaa, kunnes tulee maailmanloppu. Se oiskona. Se oiskona. Mitä tekisit, jos John Wick ratsastais sun seinästä läpi valkohailla ja pöllis sun muropaketin? No oisin aika ihmettynyt, koska ei oikein valkohait varmaan kestä näitä pakkasia, plus mä asun ylimmässä kerroksessa, niin se on aika saavutus vesieläimeltä hyppää näin korkealle, täytyy sanoa. Plus mä olisin vielä yllättyneempi, jos äijä löytäisi mun kaapista muroja, koska ei mulla ole muroja. Ei mulla ole ikinä muroja. Milloin uudestaan Niilo 22 luokse kahville? Toi on hyvä kysymys, ois tosi hienoa päästä taas kuvaamaan Niilon kanssa video. Tää nyt on ihan täysin silleen beta-vaiheessa, mut mä oon miettinyt, että satakoospessu saattais olla semmonen vähän niinku se viimeinen ryöstö, semmonen niinku sinemaattinen video. Ja mä oon miettinyt, että sille ehdottomasti pitäisi olla Hurhur, Niilo 22 ja Paulin pelivideot. Mutta tosiaan en oo kysynyt vielä kuin Hurhuria videolle, hän lupasi tulla.
mutta se olisi mitä mä haluaisin tehdä 100K-spessuksi, mutta katsotaan miten se onnistuu ja mitä siinä tapahtuu. Mutta tosiaan en oo kysynyt vielä Paulilta tai Niilolta, niin enkä vielä edes tiedä mitä siinä videossa silleen niin kuin tapahtuisi, niin älkää odottako, että tää tapahtuu. Jos Olavin nimi ei olisi Olavi, niin mikä se olisi? No mä en oikein tiedä, kun siis Olavihan on Hollannista haettu, ja Olavin kasvattaja antoi Olaville nimeksi Olaf. Eli se on nimetty sen Frozenin lumiukon mukaan, koska se oli silloin, kun Olavi syntyi, niin kuin uusi leffa. Niin en mä tiedä, ehkä se olisi Olaf sitten. Kun se oli ennen kuin se oli Olavi. Jos 10 laaksossa on 10 laaksoa, mitä laaksoja siellä on ja voiko muumit löytää sieltä? Ei voi muumia löytää sieltä, siellä on vaan ylis- ja alislaaksoja, siinä se sitten on. Plus PvP-zone. Ootko ollut liittoisten Tokmanin pullokaapissa hommissa? Ainakin samannäköinen naama kurkkii sieltä pyöreästä reiästä. Tää on vähän taas tää, että Jusu, ootko Kuopiossa? En oo ikinä ollut, en tiedä missä on ees liittoiset. Mutta tunge munas sinne pulloautomaattiin. Giant Octopus or Metal Pipe. Kyllä mä otan ison mustekalan, se maksaa varmaan enemmän kuin metalliputki. Meinaatko jatkaa opiskeluja jollain alalla? Mä oon vähän miettinyt tota, että toi voisi olla kannattavaa, mutta tuskin selviäisin amiksesta, että siellä oli niin tiukat ne säännöt, että jos saa olla vaan 3x15 minuuttia myöhässä, niin tällä unirytmillä ei ikinä selvittäisi siitä. Plus meikäläinen puhuu joku 3 sanaa ruotsia, niin eiköhän meitsi ole tippunut kelkasta jo ajat sitten. Et ei ole kannattavaa enää lähteä opiskelemaan. Tuskin amiksesta selviäisin. Mikä on sun lempikirjain aakkosista? No kyllä sen on pakko olla J, koska Jusu. J on paras. Mä en tiedä. Ihan vitusti tulee sellaisia jotain meemejä, miten niin kun, ihmiset, joiden nimi alkaa J:llä, on kaikista pahimpia. Mut kyllä ne on oikeesti kaikista parhaita. Mä oon pahoillani. Mikä on Jusun elämän ultimaattinen pyrkimys? Kyllä mä sanoisin, että se olisi se, että asuisi jossain lämpimässä maassa. Ja tiettekö te pääsis jollain kotarilla tai M4:llä ajaan mäkiä ylös? Tiettekö, kun Suomessa kaikki tiet on aika tasaisia, täällä ei oo niinku sellaisia vuoria, mitä pääsis ajamaan ylös, että siinä menis sellainen mutkatie ylös vuorta, niin se olisi tosi siistiä ajaa vuorta ylös semmoisella ajoneuvolla, mutta eiköhän noi ulkomaan matkatkin jää voimafantasiaksi vaan. Ja Kotari ja M4. Milloin Luutun kanssa yhteisvideo? Se varmasti tulis, mutta Luuttu tuskin on kuvaamassa enää meikäläisen kanssa yhteisvideoa. Milloin Pinkku Pinskun kanssa kahville? No, itse asiassa me joskus Ylen kanssa yritettiin järjestää Pinkku Pinskun kanssa yhteisvideo. Mun mielestä se olisi ollut tosi läppä. Ois silleen voinut niinku virallisesti haudata Lapion. Vai miten se sanonta ikinä meneekään. Finja ei halua meikäläisen kanssa kahville ja se on ihan ymmärrettävää. Onko vihollisella pakko olla vihko? En tiedä, mitä se sinne vihkoon kirjoittaisi. Miksi sillä pitäisi olla vihko? Voittaisitko Tampereen Teron tappelussa? Se riippuu kuinka kännissä Tero on. Lähetin ESN Ukrainaan. Teinkö oikein? No musta tuntuu, että joku Ukrainan presidentti juo sun ESN, että eihän ne rahat, mitä sillä lähetetään, nyt varmaan oikeesti kaikki mene siihen sotimiseen, että skämmi se oli, mutta ihan hyvä se on, ei se ole iso menetys yksi ESN sinne. Tee Juhani Sigma Balls biisi. Freestyle. Juhani Sigma Balls. Vastaisitko sä mun calls? Juhani Sigma Balls. Mä koitan sulle soittaa. Antaisitko mun ees videoa koittaa? Ei tässä elämässä voi näillä seteillä voittaa. Joo! Let's fucking... Milloin uusi luuri, luuttu tai jostain muusta samankaltaisesta asiasta video, jossa meinaat sillä, että se ei oo tommonen niinku hahaa, hauskaa, kattellaas mitä tää ja tekee kommentaarivideo, vaan semmonen, että mä oon oikeesti sitä mieltä, että jonkun ei pitäisi tehdä noin, niin siinä saattaa kestää, että ei noita Suomitubessa tuu joka päivä vastaan. Milloin lisää Bemari-projektia? Bemari on myyty. Rest in peace. Ootko aatellut kääpiöitä ja milloin viimeksi? No en oo kyllä kauheasti kääpiöitä ajatellut, paitsi jos tontut lasketaan, niin sitten ei oo pitkä aika. Jos tulee 100K:n vuoden loppumista, oisko avantovideo? No en kyllä vitussa avantoa menossa, siellä on kylmä. Mitä helvettiä. Milloin liityt perseen reikiintymiskerhoon? En tiedä, onko ajalla reikä perseessä. Paljon sun outfit maksaa? No, ei paljon tänään, mutta tiedättekö mistä tää paita on? Saatte 5 internetpistettä, jos tiedätte mistä tää paita on. Vittu, että on vaikea näyttää se kameralla, kun se on tällä korkeudella.
Milloin 100K-tilaajia? No meikäläinen ei tiedä, meinaan ollaan ihan helvetin lähellä, multa puuttuu joku 1200 tilaajaa. Meitsillä olisi synttärit 12 päivää, et ei ole pitkä aika enää niinkään, alle viikko jäljellä, niin painakaa nyt sitä tilausnappia, et oisko Jusulle synttärilahjaksi 100K. Tuskin, mutta ehkä. Kuitenkin tää video varmaan tässä. Seuraava video on todennäköisesti semmonen kommentaarutyyppinen video. Tai sitten se on synttärivideo. Et katsellaan kumpaa sieltä tulee. Tilatkaa, jos tilatututtaa ja muutenkin, koska otetaan se 100K täyteen, että meitsi saa play-buttonit himaan. Ja kiitos ja moi.